No niin, nyt olisi kanavaan tehty sovitus lähes oikeaksi ja saatu kanavan kattoon tänne tuommoiset pyörteeseen vaikuttavat efektit. Sen takia se on vähän epäsymmetrinen. Eli siellä on tehty tuommoinen vähän niin kuin tuommoinen evä tänne taas, mikä ohjaa ilmaa. En tiedä kuinka se näkyy siinä. Mutta niin tässä on tämmöinen evä, mikä ohjaa ton ilman oikealle suuntaan. Ja vähän on laskettu venttiilin ohjuria, että on saatu paremmin virtausta siihen. Katsotaan, saadaanko sinne yhtään valoa tuonne kanavaan. No siitä se näkyy vähän paremmin. No ja katsotaan sitten vielä täältä suuntaan. Käänny tässä. Johan valo hävisi valla. Sen näköinen kanava. Jatketaan ilmeisesti venttiilien työstöllä seuraavaksi.